And we're back. Alright, ei oo enää kuin kaksi luolaa jäljellä. Ja tää luola, jonka me nyt suoritetaan, on nimeltä Leijon. Leijona. Varataan toi pommi. Ja Leijonassa on viimeinen triovoiman palanen. Että silloin. Me ollaan kohta suorittanut mennyt tämän pelin läpi. Aika kummaa. Ollaan päästy tähän saakka. Tähän on mennyt mitä? 20 videoa. Niin. Mut jää kyllä tätä vanhaa Zeldaa ihan kiva pelata silloin täällä. Se on ihan... Tulee paljon muistoja mieleen ja kaikkea tällaista juttua. Seuraavaksi, seuraavan videoprojektin mä ajattelin tehdä... Ajattelin joko väistä Castlevaniasta tai Kid Icaruksesta. Mä tiedän, mä oon luvannut myös tekee Final Fantasy, mutta se varmasti olisi paljon enemmän videoita kuin tää Zelda, joten mä taidan toistaiseksi tehdä ainakin Castlevania ja Kid Icaruksen ennen kuin mä siirryn, ja ehkä Metroidin ennen kuin mä siirryn takas tähän tällaiseen pitkään videosarjaan niinku Final Fantasy, koska se ihan selvästi, se ihan varmaan tulo olemaan ehkä jo peräti 30 videoa. Ei, mä luulen, että kehtää enemmän ehkä. Ja tääkin on nyt jo kohta 20 video tää. Mutta ei se mitään, kyllä mä sen teen joka tapauksessa. Siinä ei oo mitään... Mitään tuollaista... Kyllä mä sen teen. Sit kun tekee mieli. Mut mä oon nyt pitänyt pari viikkoa paussi mun sarjakuvissa, niin mä haluaisin kans tehdä niitä. Lupatkaa kattoo mun sarjakuvia ihan mielellään ja heittäkää palautetta niistä ja... Mä tykkäisin siitä, jos mä saisin kunnon palautetta ja niin poispäin. No, mut siirrytään nyt tähän peliin. Tää kahdeksas luola löytyy täältä. Yhden täältä tämmösen... Mistäs se nyt löytyy? Tarviiks me rohtoa? En mä usko, että me rohtoa tarvitaan. Tai ostaa varmuuden vuoksi rohtoa, koska siellä taitaa olla 5 robeita. My medicine before you go! Ja otetaan nyt tämä. Niin ei pistä kaikki rahaa likoa heti. No niin, siirrytäänpäs tänne. Missäs tämä luolan suu nyt oli? Se löytyy siis tällaisen puun alta. Se taisi olla tässä. Joo, tuossa. Toi puu, joka on keskellä tota polkua tossa, niin... Sen alla on 8. luola. Täytyy vaan polttaa toi puu pois. Tällaisen. Näin. Mä löysin tän luolan joskus kidinä ihan sattumalta. Tietenkin mä en päässy minnekään, koska mä en ollut tehnyt kuin eka luola tai jotain. Ja mä en tiennyt mistään muuta tässä pelissä. Että mä löysin 8 luola tosiaankin tosi aikaisemmin joskus, kun mä olin 6-vuotias tai 7-vuotias. Ja vaan sattumat. No niin. Mä olin ilmeisesti ostanut sen kynttilän tai jotain, mutta jolla mä tajusin polttaa ton puskan, mutta sit kun mä tulin tää huoneeseen, niin en tiedä yhtään mitä päästä yli tässä, koska mulla ei ollut tikkaa, koska en ollut mennyt nelosluolalla läpi. No joo, ja sit mä mietin mitä vitun vihollisia nää on, koska mä en oikein nähnyt niitä enää niin pois. Mitäs meillä täällä on? Manhandla! Ähähähä, mä en tarvitse pommeja. Jees. Taikamiekaa voi tappaa Manhandla ihan tosta vaan. Hei, Darknutte ja Gidboy. Oh, thank you, go. No mitäs meiltä täältä löytyy? Hei! Raamattu! Raamattu. Siinä on risti, se on raamattu. Japanilainen raamattu, kun se on kansi on toisen suuntaan. Ei. Ei, mut se on oikeesti taikakirja. Tai loitsukirja. Ja se ei oikeastaan tee muuta kuin sekin kuuluu noihin automaattiesineihin. Se ei muuta tee kuin tehostaa tätä taikasauvaa silleen, että sen sijaan, että se ampuu säteihin, niin kun sit kun ne säteet osuu, niin...
niin se syttyy tulee tolleen. Eli kiva, ei tässä muuta kuin ampua tulta. Tai siis että jengi syttyy tulee, kun mä ammun niitä. No joo. No nyt ainakin se, kyllä se tuli aina satuttaa enemmän kuin... Tuli ainakin satuttaa enemmän kuin... Kun tollaset taikasäteet. Toinen manhandla. Haha. Tässä piti muistaakseni räjäyttää seinä. Jepiä, jee. Ja sitten tietenkin tätä taikasauvaa voi käyttää sytyttämään näitä huoneita, jotka on pimeinä. Jumalauta! Pitää väistää tulipaloa tässä samalla. Ja toi homo on liian kestävä. Kiitti vaan. No, mulla on rohto kyllä, mutta en... No joo, katsotaan jos nyt sattumoi, siinä löytyis taas. Jahas, tuli ei siis toimi noihin polsvoiseihin. Ai. No hyvä on. Käytetään rohtoa, jotta ei tarvita. Tää luola antaa meille viimeisen sydämen. Hetkinen, haavoittuuks toi yksi? Haavoittuuks toi yksi just tosta? Niin. Tää luola on muuten leijona. Joo, mä taisin mainita se jo. Se on leijonan muotoinen pää toi kartta heti kun mä löydän sen. Lepakoita niitä vaan jaksaa olla. Nehän on niin looseri pahiksi, että ne kuolee heti. No, minkä sille mahtaa? Yrittäkö? Ei, surkeita darknutteja. Niin muuten toi taikakirja ei ollut tämän luola ainoa esine. Tässä esineessä löytyy 2 esinettä. Ja se taikakirja tää... Se on... Kato, kohma! Ja sininenkin. Ai niin on, mutta sitä piti ampua nuolella. Noit tulipalo ei pysty torjua perään. Tää on vähän pahempi kuin se kutoshuolen loppuvastus. Se on sininen. No niin. Come on. Perkele. Väistellään tulipalloja. Ei, se ehti sulkea tuon silmän. Se on liian kauan toi silmä kiinni. No hei, toi oli epistä. Sen serkku oli vielä helpompi. Vittu. Menihän siinä. Saatihan se nujerrettu perkele. Nää pomot alkaa isottelee mulle. Hei, mikä tää on? Spectacle rock is an entrance to death. Joo, tää taisi olla viittaus tohon viimeiseen luolaan. Viimeisen luolan nimi on kuolema. Tai kuolemanvuori tai mikä tahansa. Se on niinku... Se löytyy sellaisessa paikassa, jossa on 2 kiveä, jotka on niinku silleen... Jotka näyttää silmälasilta. Eli, jota kutsutaan spectacle rockiksi sen takia, kun se on niinku silmälasikallio tai jotain.
Niin toinen niistä kallioista pitää räjäyttää ja sen takana on toi viimeinen luola. Hei Crusader. Oh yeah, pommeja. Rahaa. Ei lisää näitä. Wow. Mä vihan näitä sinisiä tyyppejä. No niin, kestävää lössiä. Ja sitten kun niillä on avuksena noi tulta syöksevät patsaat tossa. Hei, ja sitten ne vielä kääntyy noin, jos mä yritän juosta niiden perään. Wow, keijukainen. Wow, vielä yksi. Jep, ja tietenkin tuli ei toimi niin. Kato, kun ne kääntyy suoraan mua päin tolleen. Ei saatana. Mä en oo riittävän nopea juokseen sen taakse. Vitsi ku perseestä. Missä se kartta on? Eikö se pitää olla täällä jossain? Ja noit sähköpalloja hieman lauta, jos ne... Noniin. Perkele. Pitää ne eka mennä ostaa uusi rohto tai jotain.